Hanna Kankainen ja vastaan varmasti työkykyjohtamisen palveluista. Meillä on 9 henkilön kehityspäällikkötiimi, jota itse vedän, ja hyvin vankkaa osaamista HR-puolelta, työelämän kehittämisestä ja työkykyjohtamisesta ja riskien hallinnasta. Moni tulee tuolta organisaatiopuolelta, eli on tehnyt itse asiakasyrityksissä näitä asioita ja on vankka osaaminen sieltä ja ymmärrys siitä asiakkaan tarpeesta. Meidän tarkoitus on tukea organisaatioita hahmottamaan se kokonaisvaltainen työkykyjohtaminen, mitkä asiat siellä on tärkeitä, mihin pitäisi panostaa, mitkä on niitä asioita, jotka tehdään ensin, mitä priorisoidaan ja mitä tehdään pitkällä tähtäimellä ja mitä lyhyellä tähtäimellä. Mutta me ei kuitenkaan tehdä siellä niitä asioita, vaan asiakasorganisaatio itse tekee. Eli ollaan enemmän sparraajan roolissa. Työkykyjohtamisella on mahdollista saavuttaa hyviä tuloksia. Monista organisaatioista on kokemuksia siitä, että kun on selkeät tavoitteet, selkeät mittarit, joita seurataan, niin pystytään osoittamaan se vaikuttavuus hyvinkin selkeästi. Ehkä haastavinta on se oivalluttaminen, asiakkaan ymmärryttäminen näihin asioihin, kun se tapahtuu, se ymmärryksen herääminen, niin silloin myöskin alkaa tapahtumaan paljon. Monessa kohtaa näkee, että työhyvinvointi ja työkykyjohtamisen asiassa on hyvinkin perinteiset ajattelutavat. Ja nyt kun me ollaan työelämän murroksessa hyvinkin vahvasti, niin meidän pitäisi pystyä vähän niin kuin rikkomaan niitä vanhoja ajatusmalleja siitä, että mitä se työkykyisyys ja työhyvinvointi on. Se ei ole enää pelkkää keppijumppaa, vaan se on paljon muutakin. Se on työn sujuvoittamista ja johtamisen kehittämistä. Eli meidän täytyy olla koko ajan hereillä, kuulostella uusia asioita, innovoida uutta. Se on se meidän rooli. Tässä työssä oppii paljon. Näköala suomalaiseen työelämään on aivan mieletön. Tässä näkee sen koko skaalan, kaikki mahdolliset organisaatiot, toimialat, niiden haasteet, myöskin niiden uudet innovatiiviset keksinnöt, mitä siellä on paljon. Eli nyt on mahdollisuus tehdä jotain semmoista, joka ravisuttaa suomalaista työelämää. Päästään vaikuttamaan siihen, että ihmiset pystyy tekemään työtä, pitkiä työuria ja viihtymään työssä. Eli se on itselle se kaikkein palkitsevin asia.